Ja nyt ollaan jo Olmuksen paremmalla suoralla. Kuoppanen tie edelleenkin. Näkyy niin kuin näkyy. No ei siinä. Siellä se rupeaa suoraan hämöttää jo. Tehdään videonpätkiä niin kuin ollaan kotona. Ei se kumempaa, että nyt kamerarakoja heiluu, kun katsoo ensimmäisen videonpätkän. Olkoisin muutaman kilometrin sitten ja tai kilometrin pari. Tuossa on joku lintu. Ei osunut tietenkin kohdalle. Ja tuollakin oli komia näkö, mutta menee. Vauhtia on liikka. Tuonne mehtä, kun näkyy tuo aurinko pilkesteltä tuota mehtien välistä. Kyllä sitä nousee ja aamulla töihin ja päivällä töihin ja nyt tuun tähän kohta puolitaipalleen kohdalle ja tuolta se komiaa suorahan se on. Ei siitä mihinkään pääse. Ja tämä kesä on kauneimmilla, kun saa pyörällä täällä. Tästä nauttii. Se vaan nautti selvinpäin yhtä paljon. Ja nautihan minä, kun mahdollisuudet annettiin. Tuli kärpänen silmään, eikö tuu perhon. Onko vielä muutama 10 metriä paljon tuloksen tuosta. Kunnon auringonpaistettu. Toinen heijastaa jo tuohon. Ja kun tässä käännetään tien toiselle puolelle, niin siellä se möllöttää. Kyllä se on komian näköinen tuo aamuaurinko. Ei siitä pääse vieläkään mihinkään. Taas se meni, kääntyi, vauhti on taas liikkaa, meni jo uhukin. Ja tuolla se taas tulee tuonne mutkan puolitaipalleen kohdalle ja muoran kohdalle, niin siellä rupeaa taas aurinko paistamaan. Täällä on joku Veijola pieni. Mikäs tuo? Hei! Ohoraa! Eipä karkkaa mihinkään. Pysypä siinä. Ketuunpoikasia. Siellä ketuunpoikasia. Siellä ketuunpoikasia on. Miten mä zoomaan tällä? Tuolla ketuunpoikasia. Sinne menee ketuunpoika. Olipa hieno näkö. Missä ite kettu? Niin, tulkaa tänne. Tulkaa tänne. Älkää nyt sinne menkö. Tulkaa tänne, missä ite kettu? Ei ollut leijona, ketuunpoikasia siinä muutamia. Taas tulee joku auto vastaan. Tulee poliisit vastaan tätä. Ei oo poliisiauto, mutta vähän sinne päin ainakin. Tuli hienoja ketuunpoikasia tuossa ja ei sen kummempaa. Pitää aamulla kahta, että näkyykö niitä videolla vielä, että yritin kyllä zoomailla, mutta ei näköjään zoomipelillä tuossa videokuvauksessa ollenkaan. Mä oon hiikkeen pelannutkaan. Pitääkö sen päästä? Mutta nyt on kuitenkin tässä. Tuo oli hieno näkyy tuokin aamulla. Aamuista näin niitä näkee. Tuossa on omia ohorapeltua. Tuo vielä menee sinne johonkin päin. Hyvät aamut. Kiittopyydettiin. No niin, mutta eipä siinä niin. Palataan taas asialle tässä pätkän päästä. Tulee taloja niin paljon, että pitää lopettaa. Hei hei!